Hervi. Juomatestissä täällä on Mönster Energy Ultra Fater Melon, eli kus vesimeloni. Ja ultrathan on sokerittomia. Aina. Tuoksu antaa jo osviittaa, että nyt ei tule olemaan herkkua. No, maistetaan. Minä en muutenkaan vesimelonista yleensä pidä juomissa ja tässä sitten tulee vielä noi makeutusmyrkyt tuolta lopussa läpi. No, kun ei sentään ihan yökkörefleksiä tullut, niin annethan tälle hurjat arvosanat 0.5/5. Eikä kyllä pätkääkään enempää, eikä pekkaakaan. Noin, olokaahan ihmisiksi. Se on morjes.